kaikki. Sano smurfi. Nyt Tomi sisään. Hyvä. Arju, tää tuu! Seuraava kiinni siihen loppuun. TPV tietysti toivoo toisin. Sehän kuuluu. Hyvä peli oli pojat. Tosi hyvä peli. Tasainen hyvä vääntö. Ota musta kuva. Mä kuvaan koko ajan. Keskitytään nyt tähän. Ei, nyt. Tähän hommaan nyt keskitytään. Hyvä peli. Tasainen hyvä peli. Hyvä maalivahti, hyviä torjuntoja oli. Melkein olit mukana. Päästiks me jatkoon? Mitä jatkoon? Kaikki pääsee jatkoon. Niin lähellä. Mä luulin, että No niin. loistavaa. Mä luulin, että aika riski. Joo. Joo, kyllä välillä